Terve. Kiinnostaako urheilijan tehontuotto-ominaisuudet? Olen urheiluvalmentaja sekä koulutettu hieroja, urheiluhieroja ja rakennettava. Ja tänään teema pyörii urheilijan tehontuotto-ominaisuuksissa ja niiden kehittämisessä näin lyhyesti. Tuon kolme tärkeintä teemaa esille tähän aiheeseen. Ensinnäkin tehontuotto tulee yksilöidä, ja näin ollen korostuu lajikohtaisen valmennuksen mukaan ne urheilijan henkilökohtaiset, fysiologiset että biomekaaniset tekijät ja ominaisuudet. Eli silloin korostuu urheilijan henkilökohtainen fysiologia ja biomekaniikan mukaiset ominaisuudet. Toisena biomekaniikkaan ja fysiologiaan ja näihin tekijöihin vaikuttavat siis ne seikat, miten sen tietyn yksilön kroppatyyppi tai mittasuhteet vaikuttavat ja määrittävät näihin tehontuotto-ominaisuuksiin sen voiman tuoton ikään kuin. Eli silloin voidaan miettiä sitä, että miten tämän tietyn urheilijan keho tuottaa voimaa ja tehoa siellä erilaisissa liikeharjoitteissa tai näiden erilaisten liikeharjoitteiden tietyissä vaiheissa. Eli kolmanneksi korostuu se, että on tärkeää tiedostaa, että apuliikeharjoittelulla voidaan myös kompensoida sitä, minkä menettää luontaisessa fysiologiassa tai niissä ominaisuuksissa, jotka eivät ole luonnostaan vahvoja alueita biomekaniikan tai fysiologian mukaan. Esimerkiksi silloin korostuu se, että syklittää sen tehontuoton juuri sen biomekaniikan ja fysiologian kannalta ominaisesti parhaalla mahdollisella tavalla. Ja jos lähdetään vielä pilkkoon, niin esimerkiksi osalla urheilijoista on yläkroppa vahvempi kuin jalat. Ja jos yläkroppa on taas heikompi suhteessa jalkoihin, niin silloin tulee tehostaa jalkojen voimantuottoa aluksi ja lähteä sieltä syklittämään sitä tehontuottoa jalkavoimia korostavasti aluksi, mutta sitten lähdetään apuliikkeellä harjoittamaan yläkroppaa, jotta voidaan kompensoida yläkropan voimaominaisuuksilla näitä fysiologisia tekijöitä, jotka menetetään siinä tietyllä tavalla. Mikäli tästä nyt saa kiinni, mitä ajan takaa, mutta näin sen nyt näen alustavasti. Voi heittää myös lisää kysymyksiä tuohon alle, niin jatketaan sitä kautta keskustelua. Ja laitan lisätietoja muutenkin tähän videokuvaustekstiin, josta voi tutustua näihin minun näkemyksiin ja ajatuksiin lisää. Kiitoksia, jos olet jo kanavan tilaaja. Ja laita ihmeessä kanava tilaukseen, mikäli et vielä ole, ja linkkaa ihmeessä myös kaverille. Muussa tapauksessa voit varata ajan urheiluhierontaan tai valmennuksiin. Ja tsemppiä sinun harjoitteluun. Palataan asiaan. Moikka!